Terveisiä Kanadasta. Minä olen Jari Koivu. Meillä alkaa Kanadassa erityinen opetuslapseuskoulu, jonka järjestää Missionuorten Alternatives Network-työ Torontosta, Kanadasta. Me pidetään tämä koulu täällä yhdessä Pyhän Hengen kanssa. Ja kutsutaan sinut mukaan tulemaan tänne. Meillä on todella mahtavat opettajat, jotka tulee eri seurakunnista ja Youth with a Mission lähetyksestä. Ja sen jälkeen mennään 2 kuukauden lähetysmatkalle. Me halutaan todella viedä Jumalan valtakunnan evankeliumi kaikkiin kansakuntiin lähetysjärjestönä, ja tämä on osa sitä työtä. Tule ja oppi Pyhän Hengen lahjoista, miten käyttää Pyhän Hengen lahjoja evankelioinnissa ja sielunhoidossa, miten ylistää Jumalaa, miten rukoilla, miten lukea Raamattua. Tule mukaan ja tavataan Kanadassa. Moi!